Mä asun täällä Helsingin Vallilassa. Tuossa vieressä on Paavalin kirkko. Ja viime kesänä mä kuljin tästä ohi joka päivä ja mä näin, että tuolla sen takana 1-2 asui semmonen koditon mies. Mä en oikeastaan ikinä nähnyt häntä, mutta mä näin sen tavarat. Ja sitten lopulta tein video, jos mä tapasin hänet ja me juteltiin ja hän kertoi tarinansa. Eihän se ole mitään, sanotaan suoraan, että ihmisten elämää ole, mutta noin kuitenkin tässä on niinku pakolainen melkein. Pena oli reilu 60 entinen nuohoaja, joka oli sitten päätynyt kadulle. Ja sen tarina kosketti monia. Monet halusi tietää lisää ja auttaa jotenkin. Ja tänne sitten ilmestyi retkipatjaa ja makuupusseja, jopa kirjeitä, mutta ne säilyi pitkään koskemattomina. Kului pikkasen aikaa ja lopulta ne kamat myllättiin ja tässä oli hujan hajan tavaraa tässä maassa. Sitten lopulta siivottiin pois. Ja vaikutti siis siltä, että Pena ei enää asunut täällä. Eikä mulla ollut mitään tietoa, että minne se oli kadonnut. Mutta tää jäi siis kiinnostaa mua, että onko se päässyt yhteiskuntaankin paremmin nyt kiinni, tai onko saanut apua, tai onko se edelleen kadulla, vai mitä ihmettä on tapahtunut. Ja se on nyt itse asiassa tämän videon tarkoitus, mä haluan löytää Penan. Tässä vaiheessa mulla on tosi ohuet johtolangot. Yhdessä vaiheessa talvea mä sain mun inboxiin viestin, että Pena olisi ollut jossain metsätöissä, ja mukaan tuli myös valokuva. Videota myös kommentoi kaksi hänen perheen jäsentä, josta toinen kirjoitti, että video ei kertonut Penasta koko totuutta. Lisäksi mulla on yhden videota kommentoineen Diakonissalaitoksen työntekijän yhteystiedot, ja lopuksi voisi kysyä myös Paavalin kirkon ihmisiltä. Mä nyt lähden seuraamaan näitä johtolankoja ja lähetän viestiä eteenpäin. Mä siis tällä hetkellä en tiedä, että miten tämä video oikeastaan tulee etenemään, mutta mä nyt aina kuvaan sitä tahtiin, kun jotain tapahtuu. No niin, tässä on nyt vähän heikko startti. Yhteydenotto siihen kuvan lähettäneeseen tyyppiin ei johtanut mihinkään. Perheenjäsen yksi oli poistanut Facebook-profiiliinsa, perheenjäsen kakkonen ei vastannut mun viestiin. Paavalin kirkolla mä kävin koputtamassa ovea, mutta siellä ei avattu. Myöskään se Diakonissalaitoksen tyyppi ei tiennyt mitään, mutta se kuitenkin kehotti olemaan yhteydessä VVA ry:hyn. VVA ry on siis vailla vakinaista asuntoa ry ja se toimii kolmannella sektorilla asunnottomien edunvalvojana. Niillä on toimisto Helsingin Sörnäisissä, jos pitää käydä. Mä laitan nyt kameran pois, kun en mä kehtaa mennä tonne silleen kamerakourassa kyselee jostain toisten ihmisten asioista. No niin, se menikin itse aika hyvin. Se on siis sellainen aika pieni huone, missä on pari pöytää ja sieltä saa kahvia ja ehkä jotain leipää ja mehua. Ja katorajassa pyörii televisio Simpsonit ja siellä sitten ihmiset istuu ja huilii ja juttelee keskenään. Mä sitten kysyin yhdeltä tyypiltä, joka siinä istui pöydän ääressä, että tunteeko tämän kuvan miestä. Ja se katsoi sitä ja pudisti päätään, mietti hetki aikaa. Sitten se osoitti tiskin taakse ja sanoi, että kysyppäs tolta ja huusi sen nimeä. Sanoi, että Juhani tuus kattoo. Se katsoi sitä kuvaa hetken aikaa ja nyökkäs sanoi, että kyllä sitä tunnistaa, mutta että mikäs homma. Ja mä selostin sit mun asian ja sanoin, että okei, että ei, se ei nyt voi antaa mitään yhteystietoja suoraan luonnollisesti, mutta pyysi mua antaa sille mun omat yhteystiedot. Jännittävää. Toivottavasti mä tänään kuulen lisää. Sitten semmonen, saattaa tulla pieni lisävihje nimittäin. Siis mulla nyt tuli tossa puhelin soitto jostain numerosta, mutta mä nyt soitan ja laitan tän kaiuttimelle, niin jos tulee jotain, saatte kuulla. Sanna puhelimessa, Teemu. No päivää, tässä on Jaakko Keso. Tästä oli soitettu mulle. Okei, aiemmin. Okei. Tossa joitain tunteja sitten. Okei, hei mä sanon tolle emänälle, että soittaa. Mä vietän puhelimen, niin soittaa saman tien. Joo, okei. Okei, okay. Kiva. Moro. Moi. Tiedän yhtään, mihin liittyy. No niin, nyt tulee taas soittaa. Ja Jaakko Keso. Jos, mä oon niin sanonut täältä Syväpurosta, moikka. Terve. Niin yritit soittaa vai? Juu, mä soitin sulle, kun mä sain Helsingistä viestiä, että sä etsit tota Penaa. Joo, pitää paikkaansa. Joo. Soitan täältä Syväpuron hoitokodista. Aha, okei. Okay. Liljentaalista provisosta. Joo. Ja Pena on täällä.
Ai Tina on siellä? Joo. Aha. Okei. Jaksaisit sä mitenkään tulla täällä meillä käymään? Mä puhuin Tenan kanssa tossa, niin hän sanoi, että hänkin haluaisi tavata sut. Okei, eli siis muistaa mut ja näin. Muistaa, ja. Juu. Okei. No, niin. Hauska kuulla. Siis tulen käymään. Mikä se olikaan se niinku, siis se ihan se niinku Lilienthal. Eli Kampista lähtee se bussi, bussilla. Tää on 30 kiltaa Porvoosta niinku tänne Kouvolaan päin. Ja sit sun pitää pyytää niinku, että jää Lilienthalin selville, se on kutos sieltä. Niin me tullaan siitä sut hakee. Okei, no mainiota. Niin palataan hyvä. Pian. Joo. Hyvä. Joo, moi. Hei, moi. Kato, moro. Terve. Pitkästä aikaa. Joo, pitkästä aikaa, joo. Miten menee? Ihan mukavasti mennyt nyt viime aikoina. No niin, hyvä. Hyvä kuulla. Joo, mä oon Jaakko. Sanna, terve. Hauskaa, että pääsitte noutamaan mut täältä. Minne me ollaan nyt menossa varsinaisesti? Me ollaan nyt Lilienthalissa. Ja me mennään Syväpuron hoitokotiin. Okei. Mä olin nyt käymässä tuolla. Syväpuron hoitokoti toimii vanhassa koulurakennuksessa Loviisan maaseudun idyllissä. Tuhansia asunnottomia on kulkenut sen läpi kohti eheämpää elämää. Syväpuro. Paikkaa pyörittää mut kyytiin poiminut Sanna Schmant miehensä kanssa. Ennen kuin mä vaihdoin kuulumisia Penan kanssa, mä istuin alas Sannan kanssa, joka kertoi lisää Syväpuron toiminnosta. Paikka pyörii Helsingin kaupungin rahoituksella ja sen tarkoitus on tarjota asiakkaille asumus tyypillisesti vuodeksi tai pariksi. Halutessa asiakkaat voi myös tehdä pienimuotoisia työtehtäviä. Joku lämmittää saunaa, yksi hoitaa eläimiä. Lisäksi ihmisiä ohjataan terveydenhuollon pariin. Ja hoidetaan siis ihan kansansairauksia, diabetesta ja sydänverisuonisairauksia ja Syväpuro tarjoaa siis asiakkaille tietynlaisen ryhtiliikkeen. Eli tavallaan säännöllinen rytmi, ruoka-ajat, käydään saunassa, liikutaan. Niin sehän on niin kuin parasta hoitoa. Voitaisiin niin kuin edes hetkellisesti antaa sellaista tunnetta tällaisesta perheestä. Sanna kertoi, että VVA ry:n tyyppi oli muistanut Penan Syväpurosta, ottanut sitten Sannaa yhteyttä, joka oli puolesta ottanut muhun yhteyttä. Seuraavaksi me siis lähdin etsiä Penaa, jotta voitaisiin vaihtaa kuulumisia. Saat kuvailla ihan vapaasti. Okei. Joo. Pena, onko se siellä? Täällä oli... Mitä? Pena! Onko Pena? Saattaa olla, että se ei joksi. Moro! Moro! Sua haastatellaan he kohta. Juu. Vai onko paha hetki? Ei, mene vaan sisään. Terve. Tere. Sopiiks jutella? Juu, sopiipa. Voiks katsoa televisiota? Tää? Ootko sä katsomassa televisiota vai? Ja vanha kotimainen kuva. Okei. No voiko käydä peremmälle? Käypä istu. Joo. Ei mulla oikein... Penalla oli oma huone eräässä sivurakennuksessa. Mä istuin hänen kanssaan alas ja hän kertoi, mitä hänellä oli käynyt reilun vuoden takaisen kohtaamisemme jälkeen. Sitten mä lähdinkin, muutin ihan toiseen paikkaan. Pukkasin kyllä ulkona, mutta eri paikassa vaan. Että siinä oli muutenkin niin aika vaikea, kun se oli vähän kovahko se alusta siinä. Ja sit, ja vettä tuli niin oikeasti, niin kun tuuli kävi, niin kastui. Ja eikä se elämä oikein maistunutkaan. Se tuntui ihan niin kuin väkinäiseltä sellainen, että herätä uuteen aamuun. Sitä niin kuin tavallaan pitkitti sitä unta, ettei vittinyt noustakaan. Tiesi, että se on sitä kävelemistä päivästä toiseen. Se tulee se itsessään, niin semmoinen sitten valtava
valtava semmoinen ja päämäärättömiä kilometriä kävelee kadulla ja ihan pää on tyhjä ja ei osaa suunnitella mitään eteenpäin yhtään. Siinä ei ole kuin se frenkku mielessä ja mistä seuraava annoksen saisi, niin se helpottaisi vähän sen. Lopulta Pena oli päässyt VVA ry:n kautta ensin Helsingin Vartiosaaren toiminta- ja virkistyspaikkaan ja sitten lopulta Syväpuroon. Se oli silmin nähden parempi vointisempi. Tämä on minun, missä minä asun ja yövyn. Joo, tämä on hieman mukavampi täällä kuin... No on. Pena oli löytänyt Jumalan, oli vastuussa Syväpuron pyykkihuollosta, nautti maalaiselmästä ja pyrki rutiinien noudattamiseen. Onko tämä nyt Islannin hevonen tämä? Sitä ensimmäistä videoa tehdessä me keskusteltiin lähinnä Penan katuarjesta. Tällä kertaa mä halusin kuulla lisää siitä, mitä se oli ylipäänsä päätynyt sellaiseen elämäntilanteeseen. Juominen mulla alkoi aika nuorena. Huomasin, että kun oli ujo ihminen, arka luonne ja muutenkin itsensä vetäytyvä tyyppi, niin se rohkasi, kun lähti tansseihin. Sitähän meni pääkolmantena jalkana siellä, mutta kun ei muistanut mitään. Mutta huomasin, että kun se siitä saa sellaisen rohkeuden, niin pikkuhiljaa se vain vei ja vei. Siinä tuli sitten ongelmia ihmisten kanssa, läheisten kanssa kaikkeen. Pena kertoi, kuinka alkoholistin on vaikea irrottautua koukusta. Ja kuvaili, kuinka päässä on kaksi ääntä tai minää, jotka käy rankkaa sisäistä kamppailua kuiville pääsystä. Se toinen ääni sanoi, että kyllä sä voit ottaa me vaan. Se auttaa vähän ahdistukseen. Ja toinen on, että älä missään tapauksessa ota. Että sä taas munaat asias ja taas oot niin kuin häntä koivien välissä ja tulee kiukkuseksi äreeksi, kun itse mokannut. Sitä toista minä ei kannata kuunnella oikein. Toi tulee vähän sellainen varkain. Varkain tuo. Se tulee, ei sitä tarvitse suunnitellakaan, se tulee. Ja se on niin kuin pakko miele sitten vielä. Siis pakko miele. Se on inhottava. Se on inhottava tunne. Tulee niinku, okei, semmoinen paha olo oikein. Taas se sai petettyä mun. Se on just se toinen minä on niin voimakas. Ja tietysti se maalaa sen niin kauniiksi ja kaikki menee hyvin. Niin. Ei mene. Mitä sä haluaisit nyt tehdä sun elämällä? No, tässä nyt on ajatellut... No lapsien kanssa mulla ei ole oikeastaan, mä en näe niitä oikeasti ja entistä avovaimoa ensinnäkään kanssa meillä on välit. Mutta eihän tämmöinen ihminen, joka on vaakalaudalla koko aika ollut, niin ei se pysty niitä ihmissuhteita oikein rakentamaan heti ainakaan, että kun... Jos mä pystyn nyt itteni kanssa olemaan, että mä niin kun pääsen tosiaan sit vapaaksi tuosta alkoholista, niin se näyttää paljon tulevaisuutta eteenpäin. Että lapsienkin kanssa saattaa sitten, niin ne välit kyllä parantua. Mun aika Syväpurossa oli tullut päätökseen. Kiitos jälleen kerran siitä, että oot kertonut asioita. Joo. Ja. Ei mitään, se on ilo vähän puhua, niin saa niinku viestiä eteenpäinkin. Hmm. Mä olin kiitollinen kaikille hoitokodin asiakkaille, jotka uskoutu mulle kipeistä henkilökohtaisista asioistaan. Mun käynti oli liian lyhyt, siellä käsiteltävää on paljon. Mä olin koskettunut Penan muutoksen halusta. Hän tiedosti, että työn sarkaa piisaa, eikä matka ole helppo. Syväpuron toiminta tähtää siihen, että asiakkaat pääsee omaan kotiin ja saa kiinni tasapainoisesta elämästä. Ensi kerralla, kun mä tapaan Penan, mä toivon sen olevan niissä merkeissä.